RSC live. Joo, joo, tässä on Fiiteli Jens. Iso O, Elastinen, Rähinä Rekord. Tervetuloa Jyväskylään, missä on myös itse asfalttisoturi päivystämässä. RSC-liiden 2011 Messias-Tesmassa. Tää on varmaan tää DJ kuuluu, mä en kuulu yhtään mitään. Haluatteko te lisää? Pojat on poikii, paukuttaa pallei. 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 Koula sisään, täällä pidetään perinteist kii. Edelleen heittereille eri tape facei. Ei vieläkään mitään hätää, ei tarve todistella. Oma valintaani voi nukkuttaa ja alkaa opiskella. Nyt on jätkin löytynyt oikein meini. Tällaiselle on selkeästi tilaa. Iso tapahtuma, iso kaupunki, RSC-live. Ensi vuonna varmasti vielä kovemmat bileet. Jani kuukauteen, vaikka me kätellään, niin sä et oo lähelkään. Niin eteen meno, et voi sun jo hävettää. Harrastelijat ei oo valmiin duuni totisee. Kynaamat myy maansa heti kun vähän ropisee. Mut yllätys et kyllä sentään joillain navisee. Rähinä on ja pysyy, koipi hommis käsi rysyy. Ei kiire saina ketä spedee messiin talliin. Ei iso maailman malli, mut maailman isoimmat pallit. Pojat on poikii, paukuttaa pallei. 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 Spekti ei pannu pillei pussii, vaikka ei oo Jussi, niin mentäskö tohon teltan nukkumaan? Tai vetään kaffia pullii, tytö tykkää must, koska mulla on mahtava kulta kello. No ja jos tää ei oo iso, niin kerro muka kenellon, tai kerro mieluummin kenellä on vitu isot kellot. Ne on mun lempijengi ja mitä nuorempi, niin sitä huomaa väisempi. Sun on vitun turha hillu ja mä en tarvi mitään muuta, kunhan saisin pillimehui. Koska mulla on vitu jano ja sä oot mulle ainosta yhden illan pankkitili täynnä hilloa ja pumpaan sigarilloa. En tiedä mikä sulla on enkä tiedä mikä silloin, mut mulla on olo et toi sun menosi on lussu, joten annapa tussi kynäni piirrä viikset sun tussu. Pojat on poikii, paukuttaa pallei. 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 Se on D-A-N-I-U-N-I-K-I. Tavoite on päästä K-I-P-hommiin. Haluamaan päästä nousuihin ja sun housuihin. Ja jottei menis puihin, niin ota housuihin. Wee wee, mut jos et heruta neitiin, niin vitut kräkkää vaik hotelli pay-tiiviin. Tää jengi pysyy tiiviin ja vetää täysiin. Ja toivon hyvin käysiin, kun spekti vetää sytytysnesteen. Ja Kimmolle vielä pari tuikkuu, sen jälkeen hyvy seiskalle. Mä oon tässä Jyväskylässä, täällä on tosi hyvä meininki. Tosi kiva henkinen tapahtuma. Hyvällä fiiliksellä ihan vaan chillaamat paikalla. Meille aika vitun ilman se Danny ja RSC Live 2011.